Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Monessa ammatissa sitä mietit tätä keliä, että minkälaiset ne on föölit. Onko paistetta vai saa, että tuleeko hyvä vuosi vai huono vuosi. Mutta kun on kunnon virka ja kuukausipalkka, se on kuluka aivan samaa sato tai paisto. Jos sillä on paljon valtaa eikä sillä ole se tarvitse pelätä ympäristöä, niin siitähän tulee vaikka minkälainen susi. Oman eron tavoitteen. Ei kai. On. Mitäs sen muuta? Ne on kuivakiskoisia ja nuivia. Mikäs niistä? Hyviä miehiä. Toisaalta ne on ihan hyviä, mutta toisaalta ne on aivan paskoja. Voisi se olla ahkerakin. Virkamiehi pidetään semmoisina pikkujumalina. Kyllä niissä on hyviä ja asiallisia, mutta aina sinne sopii joku huonokin väli. Suomalaisen virkamiehen on ehdottomasti rehellis siihen. Tyly, mutta hyvä. Niin, sen käsityksen saa monessa virastossa. Niin saa muuten juu. Semmonen tyly. Niin. Mutta kai ne asiansa osaa, ne on niin sitä asiansa täynnä, mutta ne on tylyjä. Olkaa hyvä. Jos se pitää paikkansa, että rakkaalla lapsella on monia nimityksiä, Suomen kansa on todella kiintynyt virkamiehiinsä. Tänään annan ihmisten puhua ja arvioida. Kohteena on 70-vuotisjuhliinsa valmistautuvan isänmaan tukijoukko virkamiehistä. Sen juuret ovat yli 6 vuosisataa kestäneessä valtiollisessa yhteydessä Ruotsiin. Silloin suomalaiseen maaperään juurtuivat länsimainen ajattelutapa ja pohjoismainen oikeuskäsitys. Ruotsin vallan aikana virkamies oli kuninkaan luottamusmies. Venäjän keisarikunnan hallitessa virkamiehistö oli hallitusvallan edustajana hallittavien eli kansan suuntaan. Tämä idylli särkyi sortovuosiin. Virkamiehet joutuivat puolustamaan kansalaisten oikeuksia, laittomia käskyjä ja asetuksia vastaan. Olot rauhoittuivat jo ennen maan itsenäistymistä. Niinpä eduskunnassa jo 1907 jouduttiin vakuuttamaan, ettei hallitus ole soveltanut puolueen näkökohtia virkanimityksissä. Ja jo silloin kiisteltiin voimakkaasti siitä, onko virkamies palkkakuopassa vai ei. Vuosi 1917 oli Suomen kohtalonvuosi. Se oli käänteentekevä vuosi myös virkamiesten ja virkamiesliikkeen kehityksessä. Kun suomalaiset tänään tässä ohjelmassa saavat sanoa arvionsa virkamiehistään, monikaan ei ehkä ole selvillä, että he arvioivat sellaisia ilmiöitä, jotka ovat juurtuneet tähän maahan jo ennen itsenäisyyden alkua. Jokaisella meistä on näistä kansanpalvelijoista mielipide. Esimerkiksi eteläpohjalaisella Taina Saukolla, joka muistelee, että hänen ensimmäinen todellinen kosketuksensa virkamieheen olikin itse asiassa virkamiehen kosketus häneen. Nuorena flikkana silloin, kun meistä emäntiä yritettiin siellä Vaasan koulussa tehdä, kun me kulkimme junalla, niin se kontyttö oli yksi, joka aina surkoi meitä ja tuli meidän ääreen istumaan ja koitti meidän polovia, että paleloko flikkaan polovia. Ja nyt kulkaa, kun mä oon tämän ikäinen, niin kuka kontyttö ei enää tule koittamaan polovia, paleloko niitä. Sen kanssa pärjää kaikkein parhaiten silleen, että noin kuvannollisesti katsoen ottaa hatun kouraa sinne luukulle mennessä ja vähän tipauttaa ryhtiä alas, sanoo, että kun mä nyt en oikein tiedä, että mitenköhän tämän asian kanssa on, että kun pitäisi tämmönenkin ja tämmönen hoitaa, niin siinä tulee sille virkamiehelle tai naiselle niin sellainen tunne vähän, että no toi on sellainen avuton pikkupoika, että se ei todellakaan tiedä, mitä pitää tehdä, ja sit se ajattelee, että no mä autan sitä juu, ja sit se laittaa asian kuntoon hyvin nopeasti. Ja sit jos sinne menee niin kuin vähän sellaisella känkkäränkkämielellä ja rupeaa manailemaan ja oikein uhoaa, niin sitten on ihan varmaa, että asiat ei tule kuntoon. On aika paljon virkamiehissä nykyisin naisia. Mitä te sanotte tämän alan naisista? No naisen no sinänsä on olemus. Sehän herättää sympatiaa kaikissa normaalimaskuliineissa. Ja kyllä ne on taitavia, ne on monasti älykkäämpiä, ne on sydämellisempiä ja hellempiä. Ei mulla ole muistu, kun ne ovat tulleet niin myöhälle, että olisi ikänä tavannut sellaista epäsympaattista naisvirkailijaa. Päinvastoin ne on aina ollut
Niitähän nyt, mä pikkusen kavarhan sitä, että apteekissa vielä pitää olla lakin päästä pois ottaa. Mutta ei viinakaupasta tarvitse eikä mihin nämä muut kaupat. Siellä on vähän sellaista turhaa nöyristelyä. Eikä kansaneläkelaitoksessa, eikä... No ei, siellä on erittäin hyvä palvelu. Jotta viimeisiä jäänteitä oli 10 vuotta sitten katsastusasemilla, jolloin se terävällä meistellä tykkivät uusia autonpohjia puhki. Nyt ne ei uskalla koputtaa, kun ne vietiin raastuvahan, niin ei uskalla koputtaa, kun vasavalla sillä saa selville, onko ruostunut vai ei. Minkälainen on suomalainen virkamies? No se on henkilö, millä on hyvä palkka, lyhyet työajat, hyvät sosiaaliset ja eläkeedut. Ja mikä siinä on ollessa, koska ei joudu vastuuseen teoistaan ja saa tehdä mitään vaan taikka olla täysin mitään tekemättä. Ootko kateellinen? Totta kai. Siinä semmoiselle paikalle meis kuka vaan. Ei hyvin helpolla ja mielellään. Eihän se enää se vanha perinteinen, että virkamiehet olis hyvin palkattuja ja hyvätuloisia, pidä enää paikkansa. Päinvastoin, eikö niistä tule uusi köyhällistö jo? Kylläkin palkka tärkeä. Ihan yhtä lailla kuin muukin. Totta kai. Kiinnostasko virkamies ura? Ei välttämättä. Mikä siinä ei kiinnosta? Valkokaulusköyhälistöä. Kuka se on nykyaikana niin sanottua kaulusköyhälistöä? Niin vaikea kysyä. Minä en sellaisia asioita jouva tässä ajattelemaan, kun mulla on muutakin tekemistä. Joo, hetkinen. Voi voi. Ei saatana. Kaulusköyhälistö. Kuka niin kuuluu semmoiseen? Sitä minä en tunne. Jos sinä olisit virkamies, niin minkälainen olisit? Mä olisin ihan vaan oma puolet, aina ajattelisi itseäni vaan ja niinku tättiski ajatella. Et itse ajatellut koskaan ryhtyä virkamieheksi? Ei oo ainiksi. Ootko koskaan ajatellut, että rupeisit virkamieheksi? Ei. Miksi? Ei oo taipumuksia. Virkamieheksi? Niin. Minkälaisia taipumuksia pitäisi olla? En tiedä. Tavallinen duunari ei ajattele semmosia. Eikö virkamies ole tavallinen duunari? Ei minun käsityksen mukaan. Sanovat, että virkamieheksi pitää olla aineksia ja taipumuksia. Minkälaisia päreitä teillä oli kainalossa? Kyllä rehellisesti on tunnustettava, että ne tehtävät, joita hoidan, ovat erilaiset kuin luulo, usko ja tuntemus silloin, kun maalta siirryin kaupunkiin ja laaja julkinen hallinto tarjosi tehtäviä. Kuten tiedämme, Ranskassahan on julkishallinnon koulutus järjestetty. Suomessa itse asiassa työ aika paljon opettaa näihin tehtäviin, mutta en voi sanoa, että olisin pettynyt. Mutta tullessani taloon sain pinkan papereita ja siitä työ lähti käyntiin. Mikä siinä työssä viehättää? Julkishallinno, vaikka se perustuu asiakirjoihin, niin kuitenkin on aika paljon kansaa varten, eikä kansa sitä varten. Ja se on haastava tehtävä. Mitä mieltä oot virkamiehestä? En mä kyllä osaa sanoa siihen mitään. Milloin oot viimeksi semmoisen elävänä nähnyt? Hetkinen, olisiko 1,5 kuukautta aikaa, kun mä näin sorsa täällä torilastamassa pärekoppaa. Sorsan? Mm-hmm. Kalevi sorsa. Mut eihän se on virkamies. Eikö? Sehän on politrukki. No niin, no hyvä sekin on. Mä puhun näistä virkamiehistä. No en minä osaa sanoa. Joita löytyy poliisin palveluksesta ja rajavartiosta, postista ja... Verotoimistosta on käynyt ja... Minkälaisen kohtelun oot saanut? Ihan hyvä, ihan hyvä. Jos lehdistä lukee, niin se on hyvin byrokraattinen ja jäykkä ja kai siinä voi sitä olla. Mutta ei, täällä alemmalla tasolla ainakin mun mielestä on oikein miellyttävää ja hyvin on tullut toimeen. Ei mulla mitään hankaluutta. Milloin tapasit viimeksi virkamiehen? Voi, siitä on kauan. Kuka on virkamiehen työnantaja? No minä tietysti. Millä perusteella? No minä maksan verot ja niillä kai ne maksaa niille palkkaa virkamiehille sitten valtio. No kun herrallakin on aina herra. Näin ja on. Minkäs mä nyt sit sanoisin virkamiehen herraksi vielä? Kuka se on virkamiehen herra? Se on toinen virkamies. No se pitäisi olla kansalainen, Suomen kansalainen. Laki on, jästä se on herra. Laki on virkamiehen herra. No se on tavallaan, kato ne pykälät sitoo sen, että se pelkää sitä pykäläjuttua ja noin poispäin. Se tekee sitten sen mukaan, ettei vaan hänen kohdistu minkä näköinen arvostelu, eikä mikään semmonen,
epätavallinen arvo. Mutta eikö se ole hyvä, että virkamies noudattaa lakia? No silloinhan totta. Sun ei kannata no sitä virkamiestä syyttää vai no lakia, jos on huono. No se on ehdottomasti selvää, että jos ei virkamies sitä tekisi, niin tähän maailmaan olisi yksi soppa. Virkamiehistä kyselen. Mitä mieltä olet valtion virkamiehistä? Kyllä ne on joskus asiallisia, mutta kyllä ne on joskus suoraan sanoen hyvin paskamaisia. Minä sanoisin, että täyttämätä. No meitä on hyviä ja huonoja. No se oli kyllä niin tavallinen vastaus, että niitä on tullut paljon noita vastauksia. Jaa. Mutta sanoppa toisin sanoen, kun Savolainen sanoo aina vähän niin kuin mutkan kautta oikein. Miten mutkan kautta? Savolainenhän ei sano suoraan koskaan. Niin ei voi kyllä sanoa. Niitä on niin monenlaisia niitä virkamiehiä. Toisen oikein mukavia. Mutta sitten se ikäisen semmoiset 3-40-kymppiset. Ne on sit oikein semmosia olevannas. Et ne en mä nyt tässä ole joku ja tiedän kaikki asia. Ja tiedän vaikka senkin, miten monta asiaa mä sanon niin kuin erilaisesti, kun mä olen vähän jo vanheve ja tätä maailmaa vähän enemmän kokenut. Ne väittää niinkin, ettei muka vesisuoni ole olemassa. Välillä tuntuu, että niin kuin ei yksilöä siinä huomata, että siinä käsitellään niin kuin suurta massaa. Niin, että jos sä tommosessa kotimaan tarkoituksessa lähestyt, niin menee ihan ohi vai? En mä tarkoita sitä, vaan yleensä menemä sitten Kelan luukulle, sanotaan, että me odottaa siinä, voi olla, että me odotan tunnin. Et siellä ei tunnin kuin semmoista yksilöllistä, semmoista niin kuin, sanotaan, semmoista suhdetta, mikä pitää luoda semmoinen miellyttävä puoli ja toisi. Näitä väliin kuultaa se kireys. Mä olen käynyt nyt nimismiehen kansliassa ja postissa ja jossain kansaneläkelaitoksella. Ja mä olen poikkeuksetta tavannut tällaisia hyvin kireilmeisiä ihmisiä. Mistä se voisi johtua? Joo, olisiko tää työn yksipuolisuus? Minä sanon, että tietysti se olisi mukavalla virkamies, kun ei tarvitsisi tehdä mitään. Mutta kun itsenäinen yrittää, niin pitää tehdä. Kyllä se on jämtin kuiva vähän on. Tarkoitan sille, että se on siitä saa semmoisen kuivan ja hiukan jäykän kuvan tosi virkan. Mikä semmoisen kuvan takana voi olla? Mistä se aiheutuu? Onko se kansan peili vai? Se voi olla jotain tämmöistä. Et jos sinne menee teidänlaisenne oikein jäykkä ja kuiva kaveri sinne luuhulle, niin se vastapeluri on samanlainen vai? Joo, melkein samanlainen sinne. Mitä mieltä olet suomalaista virkamiestä? Kälämihän se on. Mikä se on kälämi? Niin, no nehän nykyiset teot on, näyttää sen vähän yhteiskunnan asioita seuraavaan. Pikku virkamiehillä se virka nousee aina päähän ja sit kun ne on oikein kauan virassa, niin ne on niin kaggistuneita, et en mä oikein myönteistä niistä siinä mielessä löydä. Kyllä niitä on ihan hintansa värttejäkin. Kyllä näin täytyy sanoa. Sen paperi tarvitaan ja tähän ja et hommaa ne kaikki. Tää on luukul juokset, jos mitään hyvää tässä tarvii hommata. Oletteko te luukulta luukulle juoksuttaja? Tämä on yleinen väite. Ja kyllä ehkä täytyy sanoa, että myös omakohtaisesti sitä joutuu kokemaan, varsinkin kun työskentelin sellaisessa virastossa, jossa ei ole muun muassa liukuvaa työaikaa. Kerron yhden esimerkin. Olin vastikään ulkomailla. Ja hirveässä ripulissa, jos sanon suoraan, tulin ja näin terveysasemalla. Eli näin ja monta ihmistä täällä näin. En huomannut hakea sitä numerolappua. Minä istun ja ihmettelen. Ja mietin, mitä on kansalaiskeskeinen yhteiskunta. Kunnes mulle välähti, että eikö kenellekään tule mieleen, että nämä virkamiehet, joku olisi tullut kysyä, mikä minua vaivaa. Kun minä kävin toistuvasti, niin multa kysyttiin aina, onko teillä numero. Tämä on havainnollista luukuttamista, tietenkin on virastojen välillä luukuttamista. Ja rehellisyyden nimissä tässä kyllä voitaisiin suomalaisessa yhteiskunnassa pyrkiä eteenpäin ja vähentää ihmisiä. Myrtyneitä ihmisiä on luukun molemmin puolin liikaa. Oletteko te nöyrä työnantajallenne, tälle veronmaksajalle? Esimieshän on tietenkin julkinen työnantaja, valtio, mutta valtio muodostuu kansasta. Minusta ainut lähtökohta on olla nöyrä.
Minä tässä ihan hiljattain kirjoitin eräälle korkea-arvoiselle virkamiehelle ja ilmoitin hänelle, että minä olen sitä ikäluokkaa, jolta on elämän parhaat vuodet menivät sotatantereilla, kuoleman kentillä, olla tapettavana ja tappamassa. Meille selvitettiin silloin, että me taistelemme sen vuoksi, että olisi valtiollinen itsenäisyys ja ihmisellä olisi vapaus ja tietty perusoikeus. Ja minä ilmoitan teille, että emme taistele sen vuoksi, että se vapaus ja perusoikeus, se olisi jollakin kansan osalla, eli jollakin viran ja toimenhaltijoilla. Saarainen virkamies on valtaosiltaan rehellistä, kunnallista. Valitettavaa vain on, että virkamieskunnassa on niin sanottuja mätämunia. Tuntuu kuin meiltä puuttuisi sellainen järjestelmä tai mekanismi, jonka avulla voitaisiin nämä mätämunat maalata. Tämä varmaan olisi erittäin hyvä asia koko virkamieskuntaa ajatellen. Muutama huono yksilö erottuisi silloin tästä terveestä massasta. Nimenomaan tämä, että ja ajatellen demokratiamme kehittymistä niin, ja edelleen kehittämistä, niin tällä saattaisi olla erittäin hyvä vaikutus. Te olette sitä mieltä, että Rötösherra jahti jollain tavalla pilasi virkamiesten mainetta? Se on aivan selvä asia, että kun löydettiin näitä mätämunia, näiden mätämunien hankkima maine leviää koko virkamieskuntaa. Ihmiset valitettavasti normittavat koko virkamieskunnan näiden mukaan. Meikäläinen on tavallinen työmies, niin ei pysty siis lahjomaan. Sen mä nyt käsitän hyvin, että lahjotaan. Oletko sitä mieltä, että jos sä et olisi tavallinen työmies, olisi 52 numeron kenkä tai pirusti perstaskus rahaa, niin menisi paremmin tuolla virkamiehen luukulla, niinkö? Kyllä. Ei pitäisi tietysti mitään vertailuja suorittaa, mutta kyllä, jos ajatellaan, niin kyllä niin kuin tuolla isoissa maissa, niin kyllä siellä mä oon ihan varma, että aina kyllä saa rahan kanssa pelata, jos meinaa asiassa saada eteenpäin, mutta Suomessa kyllä, niin mä oon ihan varma, että oli sitten, oli raha tai ei, niin palvelu on melko varmasti sama kaikilla, että kyllä siinä mielessä sit on kiva homma, että ei mulla mitään negatiivista omakohtaista kokemusta ja mitä on toisiakin jututtanut, niin sanoo, että kyllä virkamiehet ajantasalla on. Meilläkin vähän vaaraa on siinä, että valtion virkamiesten palkkoja pidetään niin mahdottoman matalina, että tulee houkutukselle alttiiksi lähteä lounaille ja illallisille. Ja jos joku tietokonefirma kauppaa Amerikan matkaa, niin se tekee aika mukavan lisän palkkaan. Että Suomen valtiolla olisi ehdottomasti tärkeää, että valtion virkamiesten palkat pidettäisiin inhimillisinä, koska muussa tapauksessa houkutus on liian suuri. Hanska pitää. Hanska pitää. Muistatko, mistä tämä tuli tunnetuksi? Pitää. Joo, se oli joku virkamies, virkamieslakkojuttu silloin, eikö ollut? Oli. Ne halusi jotain. Mitä ne halusi? Ehkä vähän lisää. Mihin tapahtumaan tämmönen hanska liittyy, jossa lukee hanska pitää? Aika vaikea miettiä. En tiedä. Tässä sanotaan, että hanska pitää. Pitääkö se? Kyllä se tuossa käissä pitää. Eikö se ole se virkamieslakko? Oh, sitähän se oli. Pitikö se niillä? Pitihän se jonkunlaista jotenkin. Mitä minä en politiikkaa ymmärrä, mutta tätä piti vähän. Saivatko mitä pyysivät? Ei varmahan saaneet. Ei vaikka tarvinnekaan. Kyllä se tavallaan on voitto silloin ja se on pitänyt se hanska, jos sanotaan, että lakkoon on menty. Saatiinpa siinä nyt pienempi tai isompi tulos. Olkoon se nyt penni tai markka tai viikkoloma tai päivä tai miten, niin silloinhan se on aina voitettu, koska kaikki nämä on eteenpäin menova tulevaisuutta ajatellen. Onko valtion virkamies nykyisin palkkakuopassa? Ehdottomasti. Minä olin niitä lakkolaisia, jotka viime vuonna oltiin lakossa. Että kannattiko lakko? Oli. Ei ainakaan tällä kertaa, koska se lakko meni niin päin mäntyä kuin mennä voi, että me saatiin siitä jonkun 450. Ja sitten joku meidän siinä toisessa liitossa oleva vastaava joku autonkuljettaja, kuorma-autokuljettaja, niin he saivat jonkun 560. Että se jaettiin se potti näin väärin, että SAK otti sen mitä meidän liitto niin oli tapellut. Käsitykset siitä, miten ensimmäisessä suuressa palkkasodassa kävi, ovat kuin haulikon laukaus. Hajonta on suuri. Mistä se johtuu?
sopimuskausi on vielä kesken. Mä 7 viikkoa kestänyt työtaistelu oli raskas ensimmäinen 40 vuoteen, minkä virkamiehet kävivät. Se mikä on mielestäni paradoksaalista, että viime päivinä on alkanut ilmetä käsityksiä, että tämän lakon seurauksena koko suomalainen yhteiskunta oli hajoamaisillaan. Silloin kun me olimme työtaistelussa, sen merkitystä vähäteltiin. Yhtenä esimerkkinä en voi olla mainitsematta, kun olette liikennemiehiä, niin nämä VR:n tappiokin koko toisen maailmansodan jälkeen se näyttää olevan tämän työtaistelun ansiot. Luulisin niin, että kannattaisi parhaillaan käytävissä neuvotteluissa huomata myös kansalaisten ja katsoa, kuinka pienet palkat virkamiehillä on. Ja minua kyllä ärsyttää, että nytkin käytävissä neuvottelissa meille tarjotaan leivän sijasta kiveä. Mikä on arvostelu valtion hommista? No en mä nyt oikein. Tehoton. Entäs yksityisen? Tehokkaampi. Ei se valtiokaan tietysti tehoton ole, mutta yksityinen on tehokkaampi, koska se ei ensinnäkään laske niitä työtunteja koskaan niin tarkkaan kuin valtion hommissa lasketaan. Voisiko ajatella, että näitä valtion hommia siirrettäisiin yksityiselle? Mitä sanotte, jos tämä K-kauppa rupeaa esimerkiksi hoitamaan postinjakelua? Ei se varmaan mikään huono ajatus olisi. Mahtaisiko sitten tulla jotain? Olisi päivä erikoistarjous, vaan hyviä laskuja ja joo, ei. Rakkauskirjeitä. Ei se taitaisi olla. Annetaan postin olla valtiolla. Joskus täytyy olla 3 virkamiestä tekemään saman työn, minkä tekee yksityinen työntekijä tai yrittäjä. Näinkö on? No tämä on mun mielipide. On se nähty näissä kunnallisissa ja valtiollisissa hommissa. Minkälaisilla eväillä virkamies työtänsä tekee? Kyllähän siihen varmaan koulutus vaaditaan aika tiukka. Noita näitä todistuksia ja muita kaivataan ennen kuin virkamieheksi pääsee. Ja yksityisen palvelukseen tietysti pääsee melkein millainen viheltäjä vaan. Että otetaan muilla perusteilla ehkä. Oletteko kuullut semmoisen vertailun, että valtio olisi tehoton ja yksityinen tehokas? Olen kyllä kuullut. Oletteko sitä mieltä, että näin on? No ei se, mun mielestäni se ei nyt ihan näin voita sanoa, mutta siinä on kyllä varmastikin ero, että valtion virkamiehet joutuu työskentelemään kyllä paljon huonommilla työvälineillä. Siis mä nyt ajattelin jotain autoja ja kirjoituskoneita esimerkiksi ja tämmöistä kalustoa, että valtio ei siihen ole kyllä rahaa, että kyllä yksityisellä on tosiaankin niin paljon paremmat työvälineet ja ne saa varmaan niitä paremmin. Tämä voisi olla semmoinen, mitä mä ainakin ajattelisin, että olisi ero, että jos tämmöisestä tehokkuudesta voitaisiin puhua. Turvallisuuteen liittyy aina tiettyä tämmöistä tietyn tyyppistä tehottomuutta, nimittäin yksityinen on tehokas, mutta ajatellen nyt sitten vaikkapa yksityisen työntekijän osuutta, niin hän on tehokas vähän aikaa ja kun hän tulee 40-vuotiaaksi ja alkaa vähän tulla tehottomaksi, niin hän lentää ulos sieltä yksityiseltä sektorilta, menettää työpaikkansa. Valtion virkamies tietää, että vaikka palkka on aika surkea, kuitenkin se on turvallinen. Minkälainen se on hyvä virkamies? No semmoinen, joka katsoo muitakin ihmisiä eikä sukulaisia ja omaa parastaan. Onko niitä semmoisia omaa napaansa tuijottajia? On paljon. Miten se ilmenee? No, asioissa on sen heti huomavaa, että mikä on mitä. Miten te olette tullut virkamiesten kanssa toimeen? No minä olen tullut hyvästi. Mikä siinä on salaisuus? No ne ei ole minusta oikein välittänyt, ne on arvoittaa tuommoinen höppänä, niin voi sanoa mitä tahansa. En minä tarvinnut kiistellä kyllä koskaan kenenkään kanssa. Kun sitä hyvin virkansa täyttää, niin sitä niin uupuu. Jo veikki.